Olen Marko, 40 vuotta täyttänyt keski-ikäinen mies. Olen rakastava isä ja toimin töissä kiinteistövälittäjänä. Tämä tässä on Oktaavi. Harvinaisesta nimestään huolimatta hän on normaali teini-ikäinen poika. Normaalisti arkemme on rauhallista ja pelaamme usein lautapelejä. Kerran annoin pojalleni Monopolissa kovasti pataan ja tilanne alkoi päästä käsistä. Poikani oli hysteerinen ja tänään tapahtui jotain kamalaa. Poikani oli päättänyt karata kotoa. Hyvä, että löydyt, poikani. Isä! Pää kiinni! Tässä on sun matkatavarat. Kun sä lähdit kotoa, sä unohdit ne. Avaimet. Kiitos. Poikani, muista, että siitä päivästä lähtien, kun sä synnyit, niin äiti ja isä on aina vihannut sua. Ja muista, jos sä päätät joku päivä palata takaisin, niin äiti ja isä on saattanut muuttaa pois. Ehkä koko paikkakunnalta tai koko maasta. Muista, että sulla ei ole mitään arvoa tässä maailmassa. Susta ei ole mihinkään. Älähän painoa siitä. Tu mikään luuseri.